Vielä kun osais ampua. Se on Mosin Man. All right. I'm out. Kahvi just valmistu. Mä haluan sen. Mitähän täällä on? Ei mitään. No ainakin sormet vetreytyy. Huomenta vaan kaikille. Mikko tässä ja mä heräsin tänään 8:00. Mä menen töihin vasta 3:00, joten pelataanko vähän Tarkovia? Tämmöstä ihan oikeeta aamutarkovia pitkästä aikaa. Enimmäkseen tulee nykyään pelattua tätä peliä ihan yö myöhään, niin nyt on vähän erilainen fiilis. Lämmittelin tosiaan yhden hassun skävin tossa ja nyt ollaan menossa sitten customiin. Tarkoituksena olisi, tietenkin lahdata porukkaa, mutta erityisesti mennä tonne customien asuntola-alueelle, sinne dormeihin. Mennä sinne ja päästää PMC:itä päiviltä. Mulla on semmonen täski tässä tällä hetkellä meneillään, mihin mä tarvisin vielä semmoset 7 rapeeta tappoa. Katsotaan, jos onnistaisi yhtään. Onko täällä mitään hyvää? Ei, vähän tämmöstä roskaa vaan. Mutta pro tippinä niille, ketkä on ehkä vasta aloittanut tai ei tiedä, niin täällä on tämmönen luuttipaikka. Tähän kohtaan, oho, kato, Garmet-kitti. Tähän kohtaan voisi pavanata mikä tahansa esine pelissä. Elikkä siis valtaosan ajasta siellä on ihan tyhmää tavaraa, mutta siellä voi myös olla kaikenlaisia kivoja piilotettuja aarteita niin sanotusti. Mikäli sinne dormeihin päästään, niin mulla myöskin on tää Marked Key itselläni, joka ennen VIPS oli jonkun helposti niinku 200-300 tonnia, mutta nyt noita pystyy ostamaan vaan 70 tonnilla. Niitä löytyy niin paljon enemmän nykyään. Ja aseena mulla on VSS, mitä mä nyt käytän itse asiassa ensimmäistä kertaa raidissa. Mä en oo koskaan ennen käyttänyt VSS tai edes AS-valia tässä pelissä, mikä on kummallista, koska nää on kuitenkin ihan mun lempipyssyjä in real life. Stalkerissa näitä on tosi kiva käyttää. Oho, kato perkele, silencer klokki. Voisin itse asiassa ton ottaa ehkä säilö. Hauska näköä silenceri tien nojaa tonne, niitä me ei tarvita. Mitenkäs teillä menee? Mulla, no mä jo kerroin miten mulla menee. Heräsin aikaisin. Virteä olo. Kiva olo. Mä sain, tai siis mun kaveri, sai toimimaan ja sen jälkeen näytti mulle miten saa toimimaan. Resident Evil Outbreakin emulaattorilla niin, että sitä pystyy pelaamaan netissä. Te ketkä ette tiedä, niin Resident Evil Outbreak, mikä julkaistiin PS2:lle, niin oli siis tämmönen niinku nettipeli. Ensimmäinen Resident Evil nettipeli, mitä tehtiin. Sitä oli tarkoitus koopissa pelata ja silleen tyyliltään semmonen suht klassinen, niinku tankkikontrollit, selvitetään putsleja ja kaikkea tällaista. Mutta kun se julkaistiin tänne länsimaihin, niin härin tuskin kukaan ehti pelata sitä netissä tai edes pysty pelaamaan sitä netissä ennen kuin sen pelin serverit kaadettiin. Mikä on very sad. Oottakes, mä otan tän kiikari vähäksi aikaa irti tästä aseesta. Haluan tsekata ton hallintos vieressä, niin se on vähän helpompaa, jos ei ole tommonen jäätävästi zoomaava kiikari samantien. Anyway, me saatiin se toimimaan ja me ollaan jonkin verran sitä pelattu. Mä kuvasin pätkän sitä. Mä katsoin, jos siitä saa jonkun hauskan koosteen. Pistelen varmaan kaljakamuille sen. Se on tosi laginen, mutta hei, tosi laginen on parempi kuin ei toimi ollenkaan. Ja on se täysin pelattavissa siis. Desynkkiä siellä täällä, mutta tosi hauska ollut kokeilla. Mä testasin Resident Evil Outbreakia aikanaan kaverilla PS2:lla ja siis se oli, mua vaan ihmetytti silloin, että mikä vittu tätä peliä vaivaa. Sä et voi kommunikoida näille sun kavereille tässä mitään. Koska sä pelaat bottien kanssa siinä, jos et sä netissä pelaa. Mutta se on tosi mielenkiintoinen. No paljon siistejä niin uudenlaisia tai redesignattuja vihollisia. Jos hyllys ei näkynyt mitään mielenkiintoista, niin käydään tsekkaa tää luutti täällä. Saatiin vähän huono spavni, justiinsa tuohon dormaamiseen niin sanotusti. Mulla on Factory Key mukana, että mä pystyn oikaisemaan silti tuolta vasemmalta. Oho, mitäs täältä löytyy? Oho! No hemmetti!
On mulla semmonenkin täski, missä pitää Dragunovilla tappaa PMC:t. Ja 7N1:stä! Okei, aika hyvä RNG. Hemmetti, mähän totani... Mähän teen näin. Noin. No se oli mielenkiintoinen twisti. Mä itse asiassa toissa yönä yritin mä ostin pari noita Dragunoveja. Lähdin juoksemaan Factoryin niiden kanssa tarkoituksena vaan saada niitä PMC-tappuja niille. Mä tarvin yhteensä 15 PMC-tappua Dragunovilla. En oo silleen niinku, niinku Factory, kun menee tolleen juoksemaan, niin yleensä sä vaan toivot, että saat helposti ja nopeasti niitä tappuja, mutta se ei oo aina se paras tapa kuitenkaan hoitaa noita asioita. Meillä on ihan hyvää luuttia kyllä. Hemmetti, tässä alkaa melkein houkuttaa se, että mä lähtisin pois ja tulisin vaan uudestaan tänne. Toivoisin parempaa spavnia. Very nice. Joo, se on full auto kyllä. Okei, me aiotaan käyttää tuota oikoreittiä. Tai periaatteessa mä voisin vaan hypätä tosta yli, mun ei edes tarvitse tuhlaa mun avainta. Yleensä jos on kaveriporukka mukana, niin sit on ihan hyvä käyttää tota avainta. Ja tietenkin erityisesti jos tullaan vielä tuolta puolelta, sieltä sä et pääse tänne, ellet sä avaa tota ovea tossa vieressä. S98 Silenceri. Okei, ois vaan kiva tietää, että onko tuolla huoltsikalla ketään. Mä en hirveesti oo kuullut siitä suunnasta meteliä. Okei. Se katkaas, kun Mikko sitä näyttää. Ensin katsotaan, onko tuolla skäviä. Ei oo. Tässä pitää olla strengthi tietyn verran, että tää onnistuu. Jotta se onnistuu, niin kuin sanoin. Näin. Eipä siellä ketään näy. Haluanko mä lähteä kaivamaan verta nenästä tuolla? Siellä olisi nimittäin yksi huone, mikä luuttaa, missä olisi kassakaappi. Näkyykö tuolla ketä? Tässä vähän liian turhan ennakoivasti ampuu tossa, mutta mä aivan varmasti osuin siihen. Toi 10 kurin lipas, mulla joku muutama siinä jäljellä. Lähetäis käymään tossa gas stationilla. Mutta jos mä täältä saan hyvää luuttia, niin siinä vaiheessa mä en kyllä mene dormeihin enää, että me lähdetään pois ja me tullaan sitten uusinta kierrokselle. Vieläkään en näe tai kuule ketä. Avainta täällä? Ei. Tohon tuolille voi spavlata avain. Sinne, sillä pääsee Emerkomia tuolla kentässä, Interchange-kentässä, ja suosittelen. Se on hyvä paikka. Se saattoi olla myöskin pelaajaskävi vaan se, ketä mä äsken ammuin. Ihan en ehtinyt katsomaan sitä gearia niin tarkkaan, mitä sillä oli päällä, mutta se liikkui niinku pelaaja. En usko, että toi kuitenkaan oli se. Hetkinen, tuolla oli respitori, eiks vaan? Mä tarvin semmosen. Ei mulla ookaan sitä avainta mukana, mä oon vaan tottunut siihen, että mulla on se avain mukana. Okei, joo, tää ei ollutkaan ihan niin fiksu veto. Sulje nyt, vittu. Tonne sais luvan kyllä tehdä, että ovia voisi sulkea nopeammin. Joo, ootas. Tällä on... Kyllä, mä tarvin noita, Sen kypärä on parempi kuin mun. Noin. Okei, arva mitä, me lähdetään pois. Me lähdetään pois. RUF roadblocki pitäisi toimia. Okei, siellä on mähisty itse asiassa, mutta se meinaa, että se voi kyllä toimia edelleen.
Ja jos siellä on mähisty, niin en mä nyt usko, että siellä olisi enää ketään. Tosin olettamushan on kaikkien virheiden äiti. Niin kuin mun isä sanoi ja mä tykkään sanoa. Tarkovissa on paljon asioita, mitä sä voit olettaa ja sen takia kuolla. Ja sä oletat niitä sen takia, koska valtaosan ajasta se toimii. Niin kuin miksi se toimis nytte? Ja sitten sä kuolet. PM, se tapot on aina se juttu. Eniten expaa, paras luutti, paras mielihyvä. Mutta joskus pitää ymmärtää, milloin vaan luovuttaa ja sitten lähtee kokeilemaan uudestaan. Tärisikö mun kädet? Mistä toi näytti siltä? Ei sentään. Ei munkään kädet tärise, mulla on kahvia, hoho. Mä en ole perehtynyt tähän Dragunovin tuunaamiseen niin paljon vielä. Mä tiedän, että tähän julkaistiin viime patchissa sellainen etukahvasetti, missä on paljon kiskoja sun muuta kivaa. Ja myöskin kai laatikon kante. Mutta olisi kiva, jos tähän saisi lyhyemmän piipo. Mä osuin siihen. Kurkkaisit nyt uudestaan, hei. Vittu, kun pitää tämmösen jätkän kanssa nyt tapella taas, voi perkele. Minne helvettiin se meni? En mä lähde hakemaan sitä. Se on ikävyyksien kerjäämistä. Niinpä tietenkin, skävejä. Tuolla, löyty. Skävi siis. Nyt vaan vittu, jos se PMC tulee mun selkään, niin silloin respitorina tarvinta. Okei, nopsaa nyt vaan, katsotaas. Ei, ton metsin mä kyllä haluun. Noin. Noin, okei. Okay. And we move. Itse asiassa nyt ihan kuule varmuuden vuoksi. Tosta noin. Jos jalka menee kato paskaksi, niin meitä ei pysäytetä. Tää on tosi tyhmä paikka tehdä tää, mutta... Come on. Come on. Ois pitänyt mennä tonne vaikka vasemmalle, mutta jos mä olisin mennyt tonne pitkälle vasemmalle, se jätkä olisi voinut ajaa mut nurkkaa. Ja sitähän me ei haluta. Varmistetaan, ettei se ole ihan tässä. Ei. Mä taisin osua siihen oikeasti hyvin, jos se lähti livohkaa. Sillä taisi olla pilgrimi vielä, niin se oli kans ihan luutti aikeissa, ellei oo jopa dormeissa käynyt. Kävis nipu? Nope. Hyvä. Tää SP6-patruna on hyvä, se läpäisee todella hyvin level 5 armoria asti ja sen jälkeen sen teho pysähtyy. Teho loppuu. Eli tappaa aika varmasti lähestulkoon kaikki. Jos osuu siis hyvin.
sen takia mä veikkaan, että mä tein siihen tyyppiin paljon damakea. Se älähti siihen malliin. Tai se osuu rintaa justiinsa. Tätä kohtaa mä aina kuumottelen, koska sä et näe kunnolla. Sä, tässä kohtaa, aina kun sä näet sen vihollisen, niin se on perseen läpsintä etäisyydellä niin sanotusti. Sieltä räväytetään pyyhkeestä perseelle saman tien, se tekee ihan vitusti damake. Tää X-fili ei oo enää auki. Mä en oo varma, onks tää kertakäyttöinen X-fili muka? Tossa valaa toi valo nimittäin, jos tää toimii. Se toimi. Yes, hyvä. Very nice. Joo, kun se X-fili näkyy punaisena siinä, kun sä tuplaklikkaat oota, niin kun sä meet sinne, niin sä et saa countdownia. Sä vaan oot siinä hetken ja sä vaan lähet pois ilman minkäänlaista ilmoitusta siitä. Joo. Uusi kuppi kahvia ja uusi kerros. Vaikka tässä nyt suomalaisia ollaankin, niin silti aamupalaksi pelkän kahvivetäminen ei ole hyvä juttu. Mikäli tämä matsi menee hyvin, niin mä taidan laittaa videon renderöittymään ja mä lähden käymään kaupassa hakemassa itselleni vähän aamupalaa. Nyt me saatiin hyvä spavni. Nyt me päästään tonne dormeihin. Elikkä kiikari irti ja menoks. Onks meillä... joo, full auto, loistava. Mä myöskin vähän sen tuunasin. Kattokaa, mä ostin uuden viritystapin tähän aseeseen. Ai että, ergonomiksi parani ainakin 500%. Ihan eri ase nyt. Kato, kun sitä vetää, niin sit saa paremmin kiinni, ai että. Joo, let's go. Oh, hetkinen, teinkö mä tän? Joo, en tainnut tehdä, noin. Tuo tosiaan parantaa FPS:ää semmosella about 10:llä. Tietenkin riippuu vähän kentästä. Ei sillä, että custom myös erityisen huonosti pyörivä kenttä, mutta nykyään mä teen ton aina ihan vaan, että saa ne kaikki mehut irti. Joskus mä tykkään tehdä sen myöskin kahdesti. Me tosin saatiin late spawni. Joku on saattanut juosta tänne jo. Ja mä just älysin, että mulla ei oo aktiiveja. No. Tämä kypärä päässä kyllä kuulee silti hyvin. Pitää vaan olla varovainen. Tässä VSS:ssä on mukavan pieni rekyyli. Se tuli huomattu tuossa äsken, kun sitä yhtä tyyppiä siellä raksalla pistelin sarjalla menemään. Täysin semmonen siedettävä ja kontrolloitava. Oho. Okei, se on tossa mäen päällä, tai sitten se oli huoltoasemalla. Toi on raksalla. Aha, oho, hetkinen, onko Reshala ja sen pojat täällä? Reshala siis on kustomien bossi, jos joku ei sitä tiennyt. Mulla nyt ei myöskään sitten muita avaimia tohon dormiin ole kuin marked key, mutta no, voi niistä jotakin löytää niistä muistakin huoneista, mutta se marked room on se on the mesta. Se on se the reason, miksi täällä ollaan. Nyt naiset ja herrat, peukut pystyy. Tää voi mennä hyvin tai ihan vitun huonosti. Täällä on joku. Esiin vaan. Oh, se oli... ei pitänyt. Nice, okei. Kuulin askeleita. Kaksitasoinen. Cowboy-hattu. Mikä ettei. Oot säkin täällä lahtaamassa PMC:tä, kun sulla on tämmönen setti. Oh, nice. Jossakin on vielä joku, mutta on meillä aina aikaa yksi ES vetästä. Sieltä tulee.
Älä pistä naattia tänne. Se on muilla puolella. Tai alhaalla. Mitä? Häh? Oikeesti? Wow! No, vainoharhane. Kenties. Koska tossa kohtaa on yksi täski, missä sun pitää piilottaa kamaa tohon roskaläjään. Se on ihan, siis se on juttu. Mä ajattelin, että... Mä en ottanut varapanoksia yhtään mukaan, toi ei ollut pro gamer move muulta. Fuck, tuliks se just? Fuck you. No niin, mitäs kaikkea täällä on? No saatana. Onhan täällä. SA58. Hihu. Vittujen kevät, come on. Toi pois, toi toho. Toi noin. Tää tähä. Jaako seskeneli äännä. Okei. Okay. Paljon tässä kute. Ei oo Bertti. Me tehdään tämmönen pro gamer move. Ja me jiitataan itsemme vittuun tästä paikasta. Ouch. Noin. Okei, valitettavasti mulla ei oo autorahoja mukana. Onks sulla tosin? Olisiko sulla autorahoja mukana? Autas. Ensin tehdään näin. Sarjassa ei pitäisi ampua tossa vaiheessa, mutta mä yritän opetella niinku tällaista yleistä sarjan käyttöä. Sehän on lähinnä vaan se on niinku rekyylikontrolleja ja sen sellaista. 7-tasonne voi kurja, sori. Mitä vittua? Ei oo todellista. Miks? Niin, no, joo, kieltämättä. Minkä takia mä mein keskelle niittyä luuttaamaan? Voi vittu. Ah, no. Oho, mun kaikki luutti. Toski jos olis vaan, tietsä, pysähtynyt paikalleen ja kontrolloidusti ampunut. Oi vittu. Ah. Se oli niin hyvin yhteen suuntaan toi raidi, niin tietenkin se kallistui sitten toiseen suuntaan, mutta en mä sinne kauppaan kyllä vielä lähde. Me vedetään yksi vielä. Sentään se niinku Mark Drum oli vaan niinku aseluuttia, ei mitään niinku weapon caseja tai tällaisia. Se vasta oiskin vituttanut. No, nyt on vähän erilaista loadouttia. Yksi reissu dormii vielä, jos sieltä saisi sen PMC jos toisenkin, niin sitten olisi hyvä. Vaikka saakin täskiä tehtyä, niin se on tommonen kuolema kieltämättä. Hitto vie se kouraseen syvältä, mutta tehän tiedätte sen, ketkä Forrest Gumpin olette nähnyt, niin se alku on, että life is like a box of chocolates. You never know what you're gonna get. Niin se on vähän, se voisi remakea sen kohtaukseen, että life is like escape from Tarkov. You never know what gonna happen. Ei se kyllähän noin puhunut, mutta se on muuten hyvä leffa, Forrest Gump. Te ketkä ette sitä on nähnyt, niin olette silti varmasti kuullut siitä. Se ehdottomasti kannattaa katsoa, se on todella, todella hyvä. Nyt kun vielä nämä pelaajat ilmestyis, me mentiin aikaisin aamulla, nyt täällä voi olla jokseenkin hämärää vielä. Mutta dormeissa on kuitenkin valot, niin eihän siinä mitään. Mulla on tää AK-104 pyörinyt jonkin aikaa mun Inviksessä, jonne mietin, että hei, käytetään se pois. Mä en oo aikoihin käyttänyt näitä 762
aakoita, joten tätä mä todellakin aion pitää kertatulella, ellei olla ihan vaan lähitaistelussa, koska tuppaa totta kai se rekyyli olemaan astetta kovempi. Mutta pysäytysvoima myös. Ja mulla on Bertha-Pekka ammuksia tässä, eli BP-tä. Niiden armoriläpäsykyky on sinne vitos. Se on niinku tosi hyvä neloseen asti, ja sitten se vähän sen putoo vitoseen. Kutosta se ei läpäse. Katsotaan, mitä käy. Jos vaikka Reshala ja sen pojat on siellä, mulla nimittäin on kuitenkin reppu, mihin mahtuisi yhtä sun toista. Mä just vaihoin sen automaatille, vaikka mä sanoin, että mä... Noin. Mulla myöskin nytten on sitten noi aktiivit tässä kypärässä kiinni, niin nyt sitten kuulee. Ja mä oon menossa aivan väärään suuntaan. Tänne näin. Let's do this. Me saatiin Spavni suhteellisen kaukaa. Toitosta. Me saatetaan tässä matkalla törmätä muihin. Voidaan pitää toistaiseksi. Mulla bugaa toi animaatio, se ei näytä sitä kättä siinä jostain syystä. Pitäis asettaa varmaan koko peli uudestaan, että saa sen yhden kivan animaation takas. Taskulamppuakaan mulla ei oo. Nice. Itse asiassa tohon noin. Tässä on takki, avataan se. Ja enpäs ottanut niitä autorahoja sitten mukaan. Mä kyllä erottelin ne tuolla stashissa. No. Meinaaks tää peli levitä tai jotain, kun kesti noin kauan tsekata takki? Aktiiveissa on hyvä ja huono puoli. Se hyvä puoli tietenkin on se, että sä kuulet pitkällekin. Mutta huono puoli on se, että sä kuulet ihan niin vitusti, että sä tuut vainoharhaiseksi jo siitä, että kuinka kovaa ääntä sä itse pidät. Siinä kun sä vedät joku ihan täysin päänpeittävän kypärän kanssa kentässä eteenpäin, niin siinä on se kiva puoli, että kaikki on niin kivan hiljaista ja rauhallista. Tietenkään sä sitten et tiedä, että oiskohan tossa kulman takana joku äijä. Voi, enpä kuule sitä, kun korvat on täynnä kevlaria. No sut mä kyllä kuulin. Kuulit lasit. Hei, mä otan ne sun kudit kyllä myös. Taskussa. Äkkiä nyt, hei, mä en halua olla ikuisuutta tässä. No niin, kiitos. Kuten huomaatte, tämän AK-rekyyli oli merkittävä. Tietenkin mä olisin voinut ottaa paremman etukahvan tähän, mutta tääkin etukahva nyt vaan oli pyörimässä mulla stashissa, niin ajattelin käyttää sen pois. Kato, silleen niistä turhista jutuista pääsee eroon käyttämällä niitä. Kelatkaa sitä. Onko toi on hunteri varmaan? Ihan kaikkia noita aseääniä, ne ei ole vielä ihan mun selkärangassa. Toi oli mosini. Joo, toi on mosini. Kuulostaa tulevan huoltsikalta. Nähtävästi toi exfili toimii, mutta no mä en sitä voi käyttää. Nyt just toi factory key voi sitten tullakin hyötyä. Mä pystyn... Aha. Terminaali. Onpas nämä pelaajat levittäytynyt. Tässä tiellä saattaa olla joku. Toi kuulostaa jo läheltä dormeja.
Okei. Mä oon aika varma, että mä kuulin ampumista tästä läheltä. Tän spav niinku saa, niin yleensä kun dormi mennään, niin siellä kyllä on jo porukkaa. Justiinsa sinne juoksee ne, ketkä saa sen spavni, minkä mä sain viime pelissä sen. Se oli siellä tosi lähellä niitä. Ne menee saman tien sinne raidamaan market roomiin ja yleensä lähtee sitten pois saman tien. Toisin kuin minä viime pelissä. Menin siihen avoimelle sitten saman tien luuttamaan. Niinku ei siltä kaveria selvästikään ollut, kyllä mä sen aluksi tsekkasin, mutta enhän mä nyt ajatellut, että sieltä yhtäkkiä pelaaja skävi vaan tulee. Tulee ampumaan. Helppo maalihan siinä vaiheessa olla. Ja tarkoitus kuitenkin on se, että ellei sä nyt ole ihan niinku pukeutunut muumitaloon, niin ei armori ei ole niinku muissa peleissä. Et se ei ole sellainen, että se on luotettava pelastaja, että sä selviät ihan varmasti siksi, koska sulla on armoria. Ainoastaan ne kaikista korkeimman luokan armorit on sellaisia, että niiden kanssa sä voit uskaltaa juosta tyyppiä vastaan. Sä niinku voit ottaa kutia, sä oot varma, että sä selviit siitä. Kanssa kun nämä kuulokkeet, kun ne korostaa kaikkia niitä pieniä ääniä tässä pelissä, niin sä myös usein saatat harhakuulla jotain, etenkin jos sä oot oikein vainoharhaisessa mielentilassa silloin, niin se on vähän se plus, hei, toi onkin muuten, oho, vittu, tehäs kuule tällainen temppu, toi irti, ja toi tilalle, noni. Me mennään sisään täältä oikeasta päädystä. Se oli about puolillaan toi äskeinen lipas. Jos me joudutaan saman tien tappeluun, niin me ei haluta, että meidän kudit loppuu. Vain pro-tipsejä, eikö siihen? Toi on niinku aika semmonen pro-tip, mitä kaikki ei ehkä tajuu. Hei, jos sulla on kutaja paljon, niin se auttaa. Reshala! Shala, reshala, pojat ottaa naattia. No, sekin pisti. No. Vittu sentään, nyt on paljon pelaajia täällä. Ei pelaajia, vaan niinku, no pelinappuloita pelikentällä niin sanotusti. Mä näin, että täällä oli porukkaa. Mä kuulin, että täällä oli porukkaa. Missä vitussa ne on? Where the fuck? Yleensä ne on kakkoskerroksessa. Ei hitto, mitä helvettiä? Jesus fucking Christ, dude! Hoko. Hyvä pyssy. Joksenkin laiha luutti kyllä market roomille, mutta mikä ettei, I'll take it. Noniin, sitten vaan selataan tää vittu saatana paikka läpi ja lähdetään menee. Kyllä tää nyt pitäisi olla porukkaa. Selvästikin täällä oli. Mitä helvettiä? Jesus fucking Christ, mulla ei ole mitään hajua, missä mitkäkin on tällä hetkellä. Onks joku jemikses täällä kakkoskerroksessa? Muita? Onks kellään muulla mitään sanottavaa?
Ei? No mä otan sulta kuule ton sun maskin ja... Ton vielä, sen mä myyn. Onks sulla täällä jotain? No niin, äkkiä nyt. Maitoo. Joo. Lab keycard. Ei, okei. Okay. Kieltämättä voisin lipastaa vielä. Okei, okay, katsotaas nyt. Tosta noin. Tosta noin. Ja nyt tässä samalla me voidaan kuunnella. En kuule mitään. Ihan ihme puuhaa, mitä ihmettä? No siis niinku en valita, mä sain, pääsin market roomiin mut, ja sain kamaa sieltä ulos. Sain yhden respitorin. Loppujen lopuksi kaikki on vielä ihan hyvin. Mä vaan olin kyllä varautunut vähän erilaiseen showhun. Täällä on joku. Onko? Anna! Fuck you! Ilmaisen kyyden, olisin maksanut ensi kerralla tuplasti, hei. Kela kun vois vähän luotolle ottaa noita. Lopulta sulla onhan jäätävä velkapiikki kaikkiin noista auto-exfileistä. Sehän ois. Se on aika siisti. Onks meillä joku vajaa, niinku, meillä on jotenkin niinku vajaa määrä pelaajia täältä tai jotain? Eiks porukka halunnut tulla niin aikaisin pelaamaan? Kun kenttähaussa täällä oli, kello oli 5 aamulla. Kaikki oli sille, ei jaksa. Tai sitten kaikki on hatchlingeja, mitkä tekee erilaisia questeja ja ne vaan ryömii tuolla pusikossa. Joo, en viitti tuota toista dormia mennä kyllä selaamaan enää. Mutta eipä niitä Reshalan poikia sielläkään ole. Se, että jos siihen Reshalaan ja sen väkeen oltais törmätty, niin katso, siitä olisi saanut tosi hyvää luuttia, jos ne olisi kaikki vielä saanut hengiltä. Kun mä olin varma, että kun mä olin menossa sisään, niin mä olisin kuullut useamman tyypin puhuvan. Yleensä siis sä tiedät siitä jo, että Reshalan väki on paikalla, kun sä oot lähestyt tuota dormia, niin sä alat kuulemaan semmoista ihan jäätävää mölinää sieltä, kun ne kaikki puhuu toistensa päälle päällekkään, ja sitten Reshala nauraa siellä, ja nönnönnö. Oho! Hei, kattokas tota! Se oli semmoi luutti. Joo, toi välikkö kannattaa aina tsekata, jos ootte kust... Fuck you. Onks sillä kaveri? Ei varmaan, mä oisin kyllä törmännyt siihen jo. Vau. Wow. Okei. Okay. Viistasonen. Nää. Tiedätte sitten mitä? Mä taidan jää... Niin katsotaan mitä luuttii silloin, koska niitä se ei voi saada in... Oho. Toi on nimittäin... Jos on insurennut kamansa, se on vasta aloittanut pelin, niin... Jos mä en ota noit sen kamoin mukaan, se kato voi saada ne takas. Se olisi, niin kuin, se olisi ihan kivasti tehty, eikö se? Oh, hei, mä otan ton. Joo. Joo, pidä tunkkis. Ota nopeasti vielä tosta. Toi pois. Pitää olla se lipastila täällä, kato. Joo, noin. Toi on hyvä. Mä en oo tällaisia raideja vetänyt pitkään aikaa. Et ihan järjestelmällisesti menee hankkiutumaan PMC:n kanssa ongelmia. Mulla nyt on vaan niin paljon semmosia täskejä tullut viime aikoina, että pitää taas päästä takas tähän mielentilaan. Varpaat tärisee. Voi myöskin johtua siitä, että mulla ei ole lattialämmitystä, täällä on aika kylmä täällä mun kämpäs tällä hetkellä. Less than half. Okei. Okay.
Tuossa oli just hyvä esimerkki siitä, että jos sarjana alkaa vetämään, niin vaan pitää sen sarjan pohjassa ja kontrolloi sitä rekyyliä, niin sä saat ne kaikki kudit sitten kuitenkin menemään siihen niin kuin tarkoitettuun osoitteeseen. Toikin tyyppi kesti jonkin verran, kun sillä oli tuota armoria, mutta tämä BP-ammus, niin jos ei se mene läpi, niin se kuitenkin tuhoaa sen panssarin todella nopeasti. En tiedä sitten, että kuinka monta kutia mä siihen niin käytin, mitkä hän oikeasti teki vahinkoa siihen. Nyt joku huoltsikalla tai tuon mäen päällä mähistää. Mutta meidän ei tarvi osallistua siihen mähinään enää, me vaan halutaan täältä pois. Factory kiitä nyt ei tule käytettyä. Mutta tämä kurssi muutenkin tällä hetkellä on parempi, että me vaan koitetaan kiertää mahdollisimman kaukaa ja mennä tonne ZP12. Muistaakseni se oli just se, mikä on aina auki. Joo. Niin kuin ZP11, anteeksi. ZP12 on lähempänä sitä vanhaa huoltsikkaa. Tää mesta on jokseenkin kuumottava. Hetkinen. Saatan kuulla omiani niin kuin aina. Haluanko mä mennä? Joku siellä jo sanoo, että älä mee, saatana. Älä mee sinne, Mikko. Fuck you, että on mun äiti. Se kuulosti vaan tulevan niin läheltä, että se, jos se on jossain, se on tässä mäen päällä, mutta mä en lähde menemään sinne huoltsikalle. Kuunnellaan se hetki. Joku on todella vihainen. Tossa kivikossa on nimittäin hyvä snipata tuota uutta huoltsikkaa, jos sillä päällä on. Mä mietin, että se olisi justiinsa jossain, se olisi maksimissaan noiden kivien luona. Mutta mitään ei kyllä kuulu. Joten ei lähetä tökkimään sitä muurahaispesää yhtään sen enempää. Kävisnipuja tuolla katolla. Hei, tuolla ehkä jopa näkyy ruumis. Tuolla on raato. Mä en nyt meekään ihan tuolta. Mä menen tästä scavi checkpointin läpi. Tuolla nimittäin ne on lisännyt tonne metikköön. Kallion päälle scavisnipun. Mun kaveri on kerran lahdannut sen, mutta mä en oo koskaan nähnyt sitä itse, mä oon vaan kuullut sen, niin se on pelottavaa, koska noista scavisnipuista ei koskaan tiedä. Ne voi olla joko Simo Häyhä, tai ne voi olla tyyppi, joka pelaa CS ekan kerran ja ei tiedä, että hyppiminen tekee susta epätarkan. Ne reppu on kyllä ihan täynnä. Täällä on joku aika ahkerasti kyllä käynyt riistämässä. Mulla ois mun avainkeisissä avain tonne mestaan, siellä saa 2 ovea auki, mistä mä olen saanut ihan hyvääkin luuttia, mutta nyt sitä ei oo mukana.
Älä vittu, mitä tää tekee? Jalka! Oot sä vittu ihan tosissas? Ei, mä en kuole tolle jätkälle, vittu. Fuck, sillä on mosini. Totta vitussa sillä on mosini. Exfili on ihan tässä vieressä. Nyt jos mä olisin toi äijä, mä olisin täällä. Fuck you, kusipää saatana. Sinne meni. Tu rotta. Noniin. Joku yritti. Yritti siellä lopussa tulla viemään vittu parhaat päältä, mutta haista paska, et onnistunut. Yes. Ai, hitto vielä. Noniin, sentään tämänkertainen video lopetettiin siihen, että selvittiin, mutta juman kautta kyllä lähellä kävi. Noi mosinmänit on todella pelottavia, siis toi mun tämänhetkinen armori ei olisi ollenkaan pysäyttänyt sitä. Jos se olisi osunut rintaa tai päähän, se olisi ollut kertalaakista vainaa tämä kertalaakista kuoltu. Yes. Okei, katsotaas nyt tämmönen yhteenveto. Yes. Joo, no, meidän arborit ei kärsinyt ollenkaan, ase hoiti tehtävänsä. Tuli tässä nytte silleen niinku market room dorm juoksulle, niin ei ehkä niinku samantien mikään niin älyttömän siisti luuttimäärä, mutta mä sain respitori, mitä mä tarvin questia, kuitenkin 3 asetta invikseen lisää, löytyy flash drive. Nää kamat. Kyllä tällä nyt sentään tilin teki. Ja mun stash on aivan sekaisin, tää on ihan hirveässä kunnossa. Okei, hei, tämmönen spontaani Tarkov-video yhtäkkiä. En tosissaan ollut ollenkaan suunnitellut, että tekisin, mutta hemmetti, hyvää matskuhan sitä tuli. 1 kuolema, 2 selviytymistä, hauskoja tilanteita, kummallisia tilanteita ja läheltä piti tilanteita. En nyt vielä tiedä, että milloinka yhtäkkiä saatan taas kuvata lisää, mutta ainakin tämä tämmöinen formaatti toimii. Ja hemmetti soikoo, siis meillä on useita kenttiä, mistä mä en oo vielä tehnyt videota ollenkaan, niin kuin interchangea tai reserviä tai tällaista. Joten ehkä me mennään joihinkin niistä sitten ensi kerralla. Jos ei sinne mitään täskiä ole, niin whatever, mennään vaan lahtaamaan lössiä ja katsomaan, että mitä sieltä tarttuu mukaan. Kiitos paljon kaikille, nähdään taas. Morjes.